No, minä olen Elisa Hämäläinen ja tässä vieressä on minun mies Jorma Hämäläinen. Meille ajoi auto pihaa kesällä ja siellä oli kommeita poikia. Rupesi sitten kauppaamaan tuommoista aurinkopaneelia ja sitten mietittiin vähän aikaa sitä ja kyllä siitä kauppoihin päästiin. No, mun veljellä on aurinkopaneelit. Siitä vähän tuli tutuksi ja sitten tämä, että kun nämä on kotimaiset, niin se veti puoleen. Suosis suomalaista, se on kyllä A ja O. Kelloaikaan tulivat ja asentivat ja se kävi nopeasti. 10:00 sillä. Olko 2:00 asti iästäni pojat? Vähän ennen 2:00, kun mekin luultiin, että siinä menee päivä ihan tarkkaan. Se oli silloin syksyllä, niin oli sähkölaskut pienempiä. Jopa joutuvat maksamaan sitten niin meille päin. Kyllä sitä voi suositella AT-aurinkopaneeleja.